Kuva. No niin, eli Fillari-foorumille tästä pientä demoa lupasin tehdä. Ja tässä nyt on tää meidän Taika Fatbike. Ja ensiksi demotaan nyt tämmönen juttu kuin jousitus. Että jousituksen ja jousituksen vaimennus. Tämmönen ihan yksinkertainen esimerkki tälle, että laitetaan pyörä ilman jousitusta, pudotetaan tälleen. Noin. Siinä on pyörä, jossa ei ole jousitusta. Ja sitten otetaan täältä pyörä, jossa, tai siis onhan siinä jousitusta, mutta sinne vaimennusta. Nyt otetaan tämmönen pyörä, missä on sitten vaimennusta. Näin. Vaimennus tekee sen, että se ei pompi. Noin. Samaa voidaan tehdä keulalla. Katsotaan vielä ihan varmuudeksi vielä tästä Fatbikesta tuo keulapuoli, en muuten sitä tehnyt tässä aikaisemmin. Ja miten täällä keulassa on oletettavasti vaimennusta tästä pudotustesti. No Fatbikessa se pomppii siitä näin. Elikkä siis kumpi pomppii enemmän etu vai takapää. Takapää pomppii itse. Eli vaimennuksella on merkitystä. No nyt sitten. Eli toi haaste on ajaa tuosta tuon portaikko ylös. Ja näytetään ensiksi yksi juttu. Tuus Mikko tänne lähemmäs kuvaan. Eli eräs kommentoija sanoi, että kampi ottaa kiinni täällä ylimmässä kohdassa. Tänne vaan lähemmäs. Näytetään, että kyllä se siihen mahdollisesti ottais kiinni tuossa noin. Mutta niin se ottaa tuossa täysjoustossakin, jos mä menen siihen pyörän päälle ja laitan se siihen. Käydään hakemassa se vielä tuohon näytiksi. Eli täysjoustossa keski on korkeammalla sen takia, koska siinä on sitten se sägi, mikä tekee siitä sitten matalamman. Eli mennään tänne. Sitten vielä tämä asia. Elikkä nyt se kampi ei ota sinne kiinni, mutta jos mä menen tähän pyörän päälle, niin sehän on siinä maassa kiinni. Näin. Eli tässä kohtaa täytyy olla niin kuin kammet eri asennossa, että sitä pääsee yli. Noin, ja sitten suoritetaan. Puppasin noihin renkaasiin vähän reppon painetta, katsotaan paljon se on. Ja lähdetään sitten vaikka pudottaa sitä painetta, että onko sillä niinku merkitystä tässä tämän porrastestin kannalta. Eli meillä on tässä painemittari ja 0,44. Siitä lähdetään takaa. Ja edessä 0,41. Ja lähdetään tästä tavoitteena. Lasketaan, että se on tulla vähän alaspäin. Helpompi vielä kikkailla siitäkään. Se on suurin piirtein samalla tasolla kuin tuossa täysjoustossa. Ja sitten mennään. No. Se meni aika helposti. Kyllä kampi otti kiinni tuossa ihan loppuvaiheessa. No sitten mennään hitaammin. Noniin, eli voima keuliminen tapahtuu. Voima loppuu tai keuliminen lähtee käänteisiin aina. Konkluusio siitä. Noniin, puotetaan painetta ja katsotaan, että muuttuuko homma helpommaksi. Otetaan reilusti pois. Aika helposti se nyt meni siitä ylös.
uudella yrittämällä, minne se painemittari tuli. No, se on jos... Löytyykö se tosta matkan varrelta? Tuolta. Noin. Elikkä nyt on painetta. Edellisellä videolla siis painetta oli niin vähän, että renkaat oli niinku vanteilla kävi. Eli 0,37 ja 0,34. Mennään sinne. Tuolla on sitten se painemittari. Uudestaan. No nyt otti taas keskiö vähän enemmän kiinni, kun oli vähemmän painetta. Elikkä siis sitä myötä otti alempana. No katsotaan sitten uudestaan tuonne ylöspäin. Meno hitaasti. No pidemmälle pääsin tällä kertaa. Hitaassa vauhdissa oli nyt sitten parempi tuntuma. Odotetaan vielä paljon. Elikkä nyt oltiin jo vanteella tuossa. Noin. Tässä välissä mittaa. Elikkä nyt ollaan jo tuossa ainakin joustus, enemmän joustuskunnassa. Mennään sikaasti. Nyt rupesi pitämään rengas huomattavasti paremmin ja hitaassa vauhdissa. Elikkä pito kasvaa selkeästi. Nyt voidaan mennä varmaan vieläkin hitaammin. Pito on niinku riittää, kuinka paljon. No, kokeillaan sitten sama juttu tuolla täysjoustolla. Kaikki tietää jo sen, että se menee nopeasti siitä, mutta meneekö se sitten hitaasti? Katsotaan. Se on sitten parhaimman polkimet mulle, mutta mennään nyt näin, mitä tähän on tullut. Elikkä ei tuota vauhtia vaan mennä tälleen. Vähän horjahin tossa. Mutta hitaasti se menee tää täysjoukostakin siitä. Ei sen ihmeempiä. Mennään vielä uudestaan. Ei oo niin tuolla. Nää polvet vähän haittaa tässä. No. Elikkä joustus auttaa hitaassa nousussa. Otetaan tosta nyt vaikka sitten täysjäykkä tai täysjäykkä peräni 29 vielä sitten verran. Täällä nyt ei painetta ollenkaan renkaista. No, onpa ainakin matalat paineet, jos ei muuta. On niin vähän painetta, että uskalla ajaa. Huonommin se kiipeää kuin toi täysjousto. No mitä sitten nyt voidaan päätellä? Läskipyörä kiipeää ainakin yhtä hyvin kuin täysjousto. Ja pitoa siinä nyt on ihan tosi paljon, että siinä mielessä foorumilaiset on kyllä varmasti omat kotiläksynsä tehneet, että kyllä näin on. Pitoa löytyy läskipyörästä. Ja kyllä kiipeää tosi hyvin. Tietysti mitä vähemmän täällä on painetta, niin sitä huonommin se rullaa kovilla pinnoilla, niin kuin ollaan todettu, että nyt niin kuin, sitten oikeastaan kysymys on siitä, että missä ajaa ja milloin ajaa ja ajaako talvella vai kesällä. Ja rullavuustreilillähän on ihan jopa uskomattoman hyvä tämmöisellä matalalla paineella. Siitä en osaa sanoa, että mitä tapahtuu, kun otetaan toi tubeless käyttöön. Moni on puhunut siitä, että tubeless olisi jotenkin vielä
tätä ominaisuutta parantava tekijä. Voi olla näin, mutta testataan sekin erikseen. Eli tästä tämmönen hyvin epätieteellinen porrastesti, mutta kyllä painella on aika suuri merkitys, että onko sitä paljon kun on, niin se lähtee pompottaa tuosta, mutta kyllä sitten mennään aika vannetta myöten tuossa viimeisillä kerralla mennään, mutta jostain se sweet spotti varmasti sitten löytyy. Näin, kiitos.